Voiko hiuksissa olla muotoilusuihketta, vaikka ne näyttävät näin terveiltä? Ajattele, että kampaus tuntuu luonnolliselta. Tavalliset suihkeet tekevät hiukset usein tahmeiksi, mutta nyt on tullut uusi Pantene Flex Hold, suihke, jonka sisältämä elastase antaa sekä tukea että joustoa. Toisin kuin tahmeat suihkeet, Pantene pitää kampauksen kunnossa ilman tahmeaa tunnetta. Kokeile uutta elastasea sisältävää Pantene Flex Hold suihketta. Tunne hiuksesi, älä hius suihketta.